Moi. Niin kuin tiedätte, vaaleissa eduskunta menee remonttiin ja täällä sitä remonttia jo tehdään. Tämä on muuten mun viimeinen Ben TV, sillä tässä tulee tämmöinen vaalitauko. Toivottavasti mä oon täällä kuitenkin vaalien jälkeenkin, niin silloin parin kolmen viikon päästä palataan asiaan. Tähän aluksi vähän mediapalautetta. Nimittäin Maikkarin tuossa TV-tentissä, Maikkarin Jussi Kärki, eli Maikkarin terävin kärki, kysy Petteri Orpolta jotain Attendon pörssikurssin laskusta. Kuule Jussi, kokoomusta ei voisi vähempää kiinnostaa se, mitä tapahtuu Attendon pörssikurssille. Menkö vaikka konkurssiin koko firma, jos ei se hoida kunnolla meidän vanhuksia? No sitten on tämä pääministeriehdokas Antti Rinne. Kuule, Antti, sä voisit perustaa Suomeen tämmöisen selittelyyn erikoistuneen konsulttitoimiston nimeksi vaikka Suomen selitys Finska Förklaring. Sillä niin paljon olet, Antti, viime päivänä joutunut selittelemään. No ensin tämä oli tämä hakkuumäärä. No sitten oli se, että laitetaanko sille lihalle ja laitetaanko sille maidolle lisäveroa vai eikö sille laiteta. Ja viimeksi joudut selittää tätä yhteisöveroalennusta. Tentissä sä kannatit sitä, mutta Suomen Kuvalehdessä sanoit, että no ei se ollutkaan oikea päätös. Ja nyt Antti, mä annan sulle uutta selitettävää. Te demarit vaaditte sitä, että lukiolaisten ja ammattikoululaisten ei pitäisi enää maksaa kirjoistaan ja oppimisvälineistä. Eli te haluatte, että meidän kansanedustajien, ministereiden, suuripalkkaisten johtajien ja muiden, niiden taakkaa helpotetaan. Ja se maksaa 150 miljoonaa euroa valtiolle. No eikös järkevämpää olisi se, että tämä 150 miljoonaa käytettäisiin niiden toisen asteen opiskelijoiden hyväksi, jotka lisätukea tarvitsee, eikä jaettaisi kaikille. Toinen asia. Kun teidän se vaalilupauslista maksaa semmoisen miljardista 3 miljardiin, eli 1 000 miljoonasta 3 000 miljoonaa, niin sä oot sanonut, että oikeasti se maksaa vain 1 000 miljoonaa, eli 1 miljardin, koska nämä esimerkiksi koulutukseen, tutkimukseen laitettavat rahat on tulevaisuuspanostus. Ne onkin sitä, ja hyvä sellainen. Mutta Antti, eikö nekin pidä maksaa? Mä en ymmärrä tuota ajatusta, että sä et laske niitä, koska ne on tulevaisuuspanostuksia. Samalla logiikalla me voitaisiin vaikka nuorten ja aikuisten liikuntaa satsata vaikka 500 miljoonaa, koska se liikkumattomuus tulee kalliiksi yhteiskunnalle. Ja sitten me sanottaisiin, että ei tätä tarvitse missään budjetissa ottaa huomioon, kun tämä on tulevaisuuspanostus. Sitten me voitaisiin terveyden edistämiseen satsata toinen 500 miljoonaa, ja taas me sanottaisiin, että ei tätä tarvitse ottaa huomioon, kun tämäkin on tulevaisuuspanostus, ja niin edelleen. Ja kolmas tämä sote. Antti, mä kuuntelin sua tänään, kun sä olit Yle Puheessa tentattavana, ja kuulen nämä sun sote-selitykset, ne menee ihan kummallisiksi. Sä et nyt sitten myöntänyt, että tekin ajatte maakuntamallia, vaikka kutsutte näitä maakuntia sote-kunniksi, ja vaikka niille ei kuulu muuta tehtävää kuin tämä sote. Sitten sä oot sanonut, että nämä Helsinki, Turku, Tampere, isot kaupungit, että nekin vois olla näitä sote-järjestäjiä. Nyt mä en ymmärrä, olisiko Helsinki siis yhtäältä kunta, eli kaupunki, ja toisaalta sote-kunta, sama koskisi Tamperetta ja muuta. Voisitko sä selittää nyt Suomen kansalle, että mikä tämä teidän sote-malli on? Nyt mä oon mennyt, ja kyllä kansakin, aivan sekaisin näistä teidän jutuista. Tämä olikin nyt sitten viimeinen Ben TV. Mutta jos te äänestätte mut uudestaan eduskuntaan, te turvaatte tämän herkun jatkumisen. Moi!